lämpimästi tervetuloa tähän uudistuneeseen, syvärentouttavaan harjoitukseen, joka toivottavasti auttaa sinua saavuttamaan syvän rentoutuksen tilan, mutta toivottavasti myös saamaan unen päästä kiinni ja nukkumaan mahdollisimman rauhallista ja syvää unta. Ja me aloitetaan harjoitus ihan vain etsimällä itselle paras mahdollinen asento tähän hetkeen. Olit sinä missä tahansa, niin liikuttele hieman kehoasi. Etsi sellainen asento, johon voit asettua, johon voit pysähtyä, jossa sinulla on vapaa olotila. Älä ajattele, mikä olisi mahdollisesti anatomisesti kaikista paras asento, vaan ota juuri se asento, joka tuntuu tässä vaiheessa hyvälle. Ja ainoastaan kokeilemalla sinä voit löytää todellisen asentosi. Joten ota hetki aikaa, vähän piehtaroit, kokeilet kylkiä, kylkimakuuta, selinmakuuta, vatsallasi makuuta. Tai jos haluat vain rentoutua istuen, ota mahdollisimman mukava istuma-asento. Tarkista käsien asento, että se on mahdollisimman mukava ja rento, eikä sinulla ole hartioissa tai niskassa ylimääräistä jännitystä. Tarkista myös jalkojen asento, ettet joudu pitämään minkäänlaista jännitystä jaloissasi, vaan kaikki on vapaana ja kaikki lepää alustaa vasten. Voit hieman liikutella myös päätä, etsiä niskaan tilaa. Ja sitten vähitellen, kun löydät sopivan asennon tähän hetkeen, pysähdy siihen. Tunne hengityksesi, kuinka se liikuttaa kehoa. Ja sinun ei tarvitse yrittää hengittää. Keho osaa tehdä sen ihan itse. Tunne, kuinka happi tulee sisään ja valuu rennosti ulos. Jos sinusta tuntuu, että sinulla on vähän sellainen levoton, kiireinen olo, niin ota iso hengitys nenän kautta sisään ja huokaise suun kautta ulos. Vapauttaen kaikki. Jos tämä tuntuu hyvälle, ota vielä 2-3 tällaista hengitystä. Ja anna sitten hengityksen muuttua jälleen rauhalliseksi ja luonnolliseksi. Ja kuvittele, että jokainen uloshengitys painaa sinua hieman syvemmälle alustaasi. Jokainen uloshengitys saattelee sinua syvempään rentoutuksen tilaan. Jokainen sisäänhengitys luo sinuun uutta tilaa.
Ja sinun ei tarvitse yrittää tehdä mitään enempää, mikä tuntuu hyvälle, vaan annat kaiken tapahtua luonnollisesti, vaivattomasti. Jos haluat, voit laskea hengitystäsi. Sisään hengitys kestää 3 hetkeä. 1, 2, 3 ja ulos 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tämä rytmi voi myös olla 2 ja 4 tai vaikka 4 ja 8. Mutta jos tämä aiheuttaa enemmän rasitusta ja levottomuutta, niin älä laske silloin hengitystäsi, vaan anna hengityksen tapahtua luonnollisesti. Ja tunnet vain, kuinka tämä ihana dynamiikka toimii automaattisesti kehossasi. Voit tuntea, kuinka viileä ilma tulee sisään sierainten kautta, kurkun päähän ja sitä kautta keuhkoihin. Ja kuinka lämmin, kostea ilma työntyy helposti ulos, auttaen sinua samalla päästämään irti kaikesta ylimääräisestä. Vähitellen voit alkaa laajentamaan rentoutuksen tunnetta harteisiin. Tunne, kuinka hartiat levenevät sisäänhengityksessä ja kuinka ne pehmenevät uloshengityksessä. Tunne, kuinka kyljet laajenevat sisään hengittäessä ja laskeutuvat ulos hengittäessä. Tunne, kuinka vatsa laajenee sisään hengittäessä ja laskeutuu ulos hengittäessä. Jatka rauhassa hengittelyä ja tunne, kuinka kasvojen ilmeet lähtevät myös sulamaan pois. Vapauta leukapielet ja kulmakarvojen väli, antaen kasvojen lähteä pehmentymään, aivan kuin kaikki ilmeet sulaisi vain pois, jättäen levollisuuden, tyynen, selkeyden vain kasvoille. Anna poskien pehmentyä. Anna silmien ympärillä olevien lihasten vapautua. Anna silmien painua syvälle kuoppiinsa. Ja anna myös kielen rentoutua suuhun. Sisään hengityksellä tunne, kuinka keho laajenee. Ja ulos hengityksellä, kuinka se rentoutuu ja vapautuu. Luota alustaasi ja anna itsesi valua kuin nesteen
sulan metallin tavoin. Painut syvemmälle alustaasi, syvemmälle patjaasi. Syvemmälle rentoutuksen tilaan. Lähde sitten hitaasti siirtämään huomiotasi jalkoihin ja aivan varpaisiin saakka. Ja aluksi vain tunne varpaasi sekä oikeassa jalassa että vasemmassa jalassa. Ja kiinnitä huomiosi ainoastaan tähän alueeseen varpaisiisi. Yritä tuntea, miltä varpaat tuntuvat. Ilman, että liikutat niitä. Ja vähitellen vie huomiotasi vasempaan pikkuvarpaaseen. Ja yritä ottaa mahdollisimman tarkka kuva vasemmasta pikkuvarpaastasi. Kiinnität koko huomiosi ainoastaan tähän pieneen pisteeseen kehossasi. Ja älä ponnistele tai pyristele. Vapauta kulmakarojen väli, vaan ainoastaan koe, miltä vasen pikkuvarvas tuntuu. Hengitä. Ja sitten lähdetään etenemään vasempaan nimettömään varpaaseen. Unohdat pikkuvarpaan ja tunnet nimettömän varpaan. Ja ei haittaa, jos se tuntuu hieman vaikealta. Pääasia, että sinä vain yrität ottaa varpaan huomioon. Ja voit jopa kuvitella varpaasi mielessäsi. Näin miltä sen kynsi näyttää, mitä nivelet näyttävät ja miltä varpaan poimut näyttävät. Siirry sitten keskivarpaaseen, hengitä, vapauta kasvot, vapauta hartiat, vapauta leukapielet, älä tee liikaa töitä keskittyäksesi, vaan ainoastaan keskität huomiosi, pitäen kehon rentona. Siirry sitten vasempaan etuvarpaaseen. Ja isovarpaaseen. Hyvä. Ota sisään ja ulos hengitykset vapauttaen kehoa. Vapauttaen huomio vasemmasta jalasta. Ja siirry oikeaan jalkaan. Oikean jalan pikkuvarpaaseen. Ja tunne tämä pieni piste kehossasi.
pysyen rentona ja hengittäen koko ajan luonnollisesti ja rennosti. Tunne nimetön varvas. Keskivarvas. Etuvarvas. Ja isovarvas. Tunne sitten vasen jalkapohjasi. Aivan kuin voisit piirtää mieleesi vasemman jalkapohjasi siluetin. Tunne jokainen kohta. Kiertele jalkapohjaasi, sen kaaria, sen uomia, lihaksia. Hengitä. Ja tunne jalkapohjasi. Piirrä mahdollisimman selkeä kuva tästä alueesta mieleesi ja tunne, minkälaisia tuntemuksia jalkapohjassa on. Ota hieman syvempi sisään ja vähän vapauttavampi uloshengitys. Ja siirry oikeaan jalkapohjaan. Tunne oikean jalkapohjan alue, unohtaen vasemman jalkapohjasi. Tunne kaikki kaaret, lihakset, poimut oikeassa jalkapohjassasi. Hengitä. Vapauta kasvosi. Älä tuo uutta jännitystä, vaan vapauta jatkuvasti itseäsi. Ja vaikka toisitkin välillä uutta jännitystä, niin ei se haittaa. Vapautat vain taas itsesi siitä, jos se on päässyt hiipimään kasvoillesi tai hartioihisi tai muualle kehosi. Vielä pieni hetki. Piirrä jalkapohjan aluetta mieleesi. Ja sitten vapauta huomiosi. Siirrä huomiosi nyt takaisin vasempaan jalkaan, jalkapöytään. Ja tunne jalkapöydän kaari. Tunne alue, jossa varpaat yhdistyvät jalkapöytään
ja jossa nilkka yhdistyy jalkapöytään. Tunne myös nilkan alue ja sen luut. Piirrä taas kuvaa vasemmasta jalastasi. Ja voit kevyesti vaeltaa jalkateräsi, varpaidesi ja jalkapöydän alueella. Tuntien pienimmänkin värähtelyn tällä alueella. Hitaasti siirry oikeaan jalkaan ja tunne oikean jalan jalkapöytä, nilkka ja koko jalkaterä. Sen pienet tuntemukset ja värähtelyt. Ja hengitä. Kun olet valmis, lähde nostamaan huomiotasi oikean jalan pohkeeseen ja sääreen. Tunne polven alla oleva kehon osa. Vapauta sieltä kalvot, lihakset, jopa iho. Päästä kaikesta irti ja tunne kuinka jalka painuu alustansa muuttuen painavaksi, pehmeäksi, lämpimäksi. Ja kun olet valmis, tuo huomiosi vasemman jalan pohkeeseen ja sääreen. Tunne jalka polvesta alaspäin. Ja anna myös vasemman jalan pehmentyä kokonaan. Tunne kuinka painovoima vetää jalkaa puoleensa. Ja kuinka jalka painuu syvemmälle ja syvemmälle alustansa. Ja tämä pehmeys lähtee hitaasti laajenemaan polviin sekä oikeaan että vasempaan polveen. Ja aivan kuin metalli, jota lämmittäessä se pehmenee. Sinun kovuus muuttuu lämpimäksi pehmeydeksi. Jokainen sisäänhengitys tuo sinun uutta tilaa
Ja jokainen uloshengitys sulattaa sinua, muuttaen sinut rennommaksi ja painavemmaksi. Tunne kuinka reidet alkavat päästämään irti kaikesta ylimääräisestä jännityksestä ja rasituksesta, aivan kuin myös luut sulaisivat. Sinä vain pehmenet, rentoudut ja vapaudut. Sekä oikean että vasemman jalan etureidet tuntuvat pehmenevän jokaisella hengityksellä. Kalvot löystyvät, jänteet sulavat ja luut pehmenevät. Päästä myös takareidet vapaaksi. Ja anna myös pakaroiden lähteä sulamaan ja painumaan syvemmälle alustansa. Anna lantion olla painava ja pehmeä. Ja anna hengityksen tuntua lantiossa asti. Anna hengityksen laajentaa ja sulattaa koko alakeho. Hyvä. Tunne sitten, kuinka lämpö lähtee nousemaan alaselkään. Ja kuinka jokainen nikaama pehmenee. Kuinka jokainen lihas sulaa. Ja kuinka kaikki alaselässä menettää muotonsa ja muuttuu ihanan pehmeäksi, nestemäiseksi lämmöksi. Anna myös alavatsalle tilaa päästä kaikki pito, kaikki jännitys irti alavatsasta. Ja anna hengityksen liikuttaa vatsasi luonnollisesti. Anna kylkien sulaa. Anna selkälihasten olla raukeana, pehmeänä, ilman pitoa ja jännitystä. Anna rinnan pehmentyä ja vapauta lavat. Ja tunne, kuinka hengitys liikuttaa koko kehoa.
kuinka hengitys laajentuu ja supistuu. Kuinka keho kasvaa ja pienenee. Ja kuinka sinun tulee tilaa ja vapautta. Anna käsivarsien lähteä pehmentymään. Kuinka kädet painuvat raskaammin alustaansa vasten. Kuinka kaikki nivelet pehmenevät. Ja tunne kuinka ihastuttavan raskaalle kädet tuntuvat. Jopa sormet ovat raskaat kuin lämmintä pehmeää lyijyä. Ja olet juuri siinä asennossa, joka mahdollistaa sinulle tämän pehmeyden. Tunne kuinka hartiasi lähtevät pehmentymään. Kuinka hengitys laajentaa ja rentouttaa hartioitasi. Kuinka niska pehmenee. Ja kuinka raskaaksi pää muuttuu. Anna pään levätä alustallaan. Ja anna koko kehosi painua syvemmälle. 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 Tunne kuinka päänahka rentoutuu, vapauttaen ohimot ja otsan alueen. Tunne tämä ihana tila, joka kasvoihin tulee. Ihan vaan, koska vapautat päänahkasi. Anna kulmakarojen väliin silottua. Ja anna silmien ympärillä olevien lihasten pehmentyä. Tunne kuinka posket rentoutuvat. Ja kuinka silmät painuvat syvälle kuoppiinsa. Rentouttaen myös silmäluomet. Ja syventäen rentoutusta kulmakarvoissa ja niiden välissä. Anna leuan liukua paikoilleen, vapauttaen leuan pielet, purulihakset. Ja hampaiden väliin tulee pieni rako. Tunne, kuinka kielikin rentoutuu suuhun. Tunne sitten vielä kallon pohjasi.
takaraivo. Ja aivan kuin lämmin aalto huuhtelisi koko selkärankasi vapaaksi, alkaen kallon pohjasta, liukuen pehmeän lämpimästi lapoihin, keskiselkään, alaselkään ja vielä hännän päähän. Kuvittele vielä 2-3 aaltoa, jotka pyyhkii sinun ylitsesi, poistaen viimeisetkin rippeet jännityksestä, kiireestä ja pidoista. Anna hengityksesi sulattaa sinua. Anna pehmeyden ja rauhan laskeutua yllesi kuin maailman mukavin untuva peitto. Ja anna itsellesi lupaa kääriytyä tähän mukavaan, rentoon, pehmeään olotilaan. Ja anna itsellesi lupa levätä.